Suuri haasteemme nyt ja tulevaisuudessa on henkinen ylikuormitus. Meille opetetaan, miten pidämme fyysisestä kunnosta huolta, mutta harva tietää, mistä osa-alueista aivojemme hyvinvointi koostuu. Kun keskitymme tavoitteellisesti ja haastamme itseämme, luomme syviä yhteyksiä aivoissa. Aivot rakentavat uusia yhteyksiä, kun vapaa-aikana annamme itsellemme luvan olla luova ja spontaani ja leikkimielisesti nautimme uusista kokemuksista. Vapaa-aikana tapaamme läheisiämme ja koemme yhteyttä ympäröivään maailmaan esimerkiksi luonnon kautta. Liikunta, mielellään aerobinen liikunta, ravitsee aivoja hapella. Jokaisen aivot tarvitsevat päivittäin aikaa omien kokemusten, tunteiden ja ajatusten reflektoimiseen. Opettele olemaan tekemättä mitään. Aivot tarvitsevat tällaista aikaa latautuakseen. Aivosi palautuvat ja merkitsevät muistiin päivän aikana oppimasi asiat yöllä. Huolehdi riittävästä yöunesta.